Kuha on kalojen kuningas. Siitä puheen ollen, niin katsotaanpas vielä nyt, että tällä kuhalla sitten se oikeaoppinen pistäminen, että miten se täytyisi se pisto suorittaa. Eli tuosta kidukskaarien vierestä viedään tuo veihti läpi. Tarkoittaa käytännössä sitä, pistetään sydämen ja kiduksien välinen verisuoni poikki kalan ulkomuotoa rikkomatta. Tämä on se kaikkein tehokkain tapa. Tätä kuhaa ei nähtävästi ole pistetty, kun täältä vielä tulee kuolleenakin ollessa niin verta jonkun verran tää kiduksien välistä. Ja kuhaa lähdetään käsittelemään nyt videoimalla. Ja siinä on sitten vähän pikkusen poikkeaa nuo kylkiruodot. Eri tavalla niin kuin muissa kaloissa. Ja niistä sitten tuo toinen vile tehdään sillä perinteisellä. Ja toinen tehdään tällä vähän uudemmalla menetelmällä. Että saataisiin niistä isommistakin kuhista kaikki mahdollisimman tarkkaan vatsalihakset. Että ne ei lähtisi kaikki sitten sinne kylkiruotojen mukana pois. Ja jos me tehdään sillä perinteisellä tyylillä, niin se on joko kaikki lihat pois sieltä kylkilihoista tai sitten ne ruodot ovat poikki. Ja kuhaakaan ei tarvitse taas suolistaa, kun me lähdetään sitten ottamaan vilettä irti siitä, vaan tuodaan se veihti tuohon evien alle. Selkäeillä käännetään se ja lähdetään viiltämään siitä. Ja huomatkaa taas, niin täytyy tulla tämä veihti tänne pään sisälle. Silloin se on helppo kääntää siellä ja saadaan kaikki nuo niskalihaksetkin sitten käyttöön. Ja tässä nyt näkyy tämä verestämisen tärkeys, että täältä pulpahtaa heti tämä veri pinnalle, kun kala ei ole verestetty. Meillä on silloin paljon huonompaa raaka-ainetta käytettävissä, huonomman makusta, huonommin säilyvää ja vielä huonomman näköistäkin kuin tuo veriaine on. Ja mikä muuten se vielä likaa sitten tämän käsiteltävän leikkuualustan. Toinen vile kun otetaan irti, niin tullaan tuolta ja mennään taas tuonne sisäpuolelle pään ja käännetään ihan tuolla kärkiosalla sinne selkäruodon päälle. Ja nuo eväät taas tässä kuhassakin koitetaan saada jäämään tänne selkäruotoon, niin me ei tarvitse enää sitten mennä rikkomaan noita hyvännäköisten vilehen pintoja. Ja kuhan nämä ruodot kannattaa myös käyttää sitten ruokatarvikkeena, ottaa kidukset ja suolet pois ja erittäin hyvää kalaliemiainetta niistä. Oikein maukasta. Huomattavasti terveellisempää vielä kuin ne kalaliemikuutiot, mitä siellä kaupoissa on. Kannattaa aina käyttää nuo kalan perkeetkin hyväksi siinä suhteen. Nyt jos me lähdetään ottamaan perinteisellä tyylillä kylkiruotoja irti, niin siinä on aina se vaara, että joko ne ruodot on poikki tai sitten ne tässä kohti se huomaa. Veihti tökkää heti niihin ruotoihin. Kun kylkiruodot eivät pääty niin kuin muilla kaloilla tuohon kalavoalle pintaan, vaan nämä ensimmäiset 7 ruotoa, niin ne menee tuonne nahkaan asti. Ja jos me halutaan ne täysin ne ruodot pois, niin meidän on koukattava nämä kaikki kylkilihat tästä irti. Tai sitten toinen vaihtoehto on, että pistetään ne ruodot poikki ja viiletään. Täällä on nyt vielä ruotoja täällä kylkilihassakin. Mutta uudemmalla tyylillä me saadaan kaikki hyöty pois tästä kuhavileestä. Eli tarkoitin kaikki lihat käyttöön. Nyt me näemme tästä, missä nämä kuhan kylkiruodon päät ovat. Ne on täällä nahkan pinnassa asti. Nyt kun me tehdään ensimmäinen viilto tuosta kylkiruotojen päältä, sen jälkeen otetaan vielä tuosta niin kuin perinteisellä menetelmällä kylkiruodot irti. Nämä kylkiruodon päät on sitten lihattomia. Ja tällä tavalla nämä lihat jääpi kaikki sitten tänne vileeseen. Tuon kalavon voi vielä nakata tuosta ihan veitenkärjellä nätisti pois. Ja tämän jälkeen kaikki lihat on. Ja tämä koskee nimenomaan sitten erittäin niitä isompia kuhia. Että siinä voi olla 100 rammoista kysymys, kun silipastaa nuo kylkiruodot perinteisellä tyylillä pois. Ne joko lähtee lihat tai sitten on ne ruodot poikki. Ja sitten on taas ihmettelemistä, että miten voi olla kuhassa niin paljon ruotoja, kun väärin käsitellään tässä vaiheessa tuo kuhan vileointi.
Ja nahoittaminenhan kuhassakin yksinkertaisesti tapahtuu sillä tavalla, että työnnetään tuosta veitsi tuonne nahka ja lihan väliin ja lähdetään sitten viiltämään sitä, joko työntö- tai vetoliikkeen. Ja hyvin paljon mitään semmoista ylimääräistä tavaraa ei sitten kannata olla täällä nahka ja lauan välissä, vaan tuosta ihan nätisti, niin silloin säilyy tuo nahka ehjänä. Täällä ei tarvitse olla kuin joku suomu tai kiduksen kappale tai joku evän kappale, niin se veitsi kyntää tuossa ja se katkaisee sitten tai tulee reikä ja sitten se on tämä pinta aina huonomman näköinen. Tällä tavalla käsitellään kuhaa ja helposti siististi ja mikä se on sen parempi ruveta ruokaa laittamaan sitten kun hyvän näköisistä ja hyvän makuisista kuhavileistä.